Heipä hei taas ja lukeminen kannattaa ja silleen. Nyt ollaan valitettavasti jouduttu hyppäämään noin 7 kirjan yli tai no montako niitä nyt tuleekaan. Samapa tuo. No kuitenkin, nyt ollaan siis numerossa 16, nimeltä Voima-kolmikko. Tämä on siis alun perin ilmestynyt vuonna 1973, mutta tämä mun painos on toinen painos vuodelta 1981, eli se tekee tahto sanoa sitä, että tämä on siis 32 vuotta vanha. Ja niin. Tällä ollaan hyvin alkupäässä menossa ja esinäytös on luonnollisesti Perekon piirtämä. Perekosta me ollaan jo kaikki sanottukin. Silleen. Ja on, tosiaan, kun toinen painos on sen verran vanha, niin tässä on vähän ruvennut nämä sivut hieman irtoilemaan tai löystymään. Jota esimerkiksi kertoo tässä niin kuin toisessa, eli Aku ja vanha velkakirja. Käsikirjoitus Carlo Sendi, piirros Luciano Catto, alkuperäinen julkaisu vuosi 1967. Niin tässä esimerkiksi näkyy mun painoksessa ikävä kyllä tämä, että tässä hypätään sulta 18 sivulle 25, mutta se on onneksi ainoa puute, mikä tässä on. Tämä vanha velkakirja on ihan mielenkiintoinen. Tässä on oikein mainioita yksityiskohtia ja kaikkea muuta sen semmoista. Ja niin, ei tässä muuta sanottavaa. Tämä on oikein hyvä, että ei mikään niin perinteinen ja ihan fiksu juoni. Ja sitten kun tämä on loppunut tämä homma, niin tässä on tämmöinen hauska, että tässä on tämmöinen hieno värivirhe tässä välinäytöksessä. Täällä on vähän mennyt nämä värit miten sattuu. Sehän on aivan normaalia tuotteessa. Sitten noin. Mitäs me sitten sanotaanko? Toisena meillä taas on Roopesta kohtaan voittajansa. Tälle ei ole ainakaan käsikirjoittajaa merkitty tai ainakaan löyä. Tämä on julkaistu 66 Roopesta kohtaan voittajansa, mutta piirrokset on Giulio Gierkinin, joka onkin meille ihan niin tuttu piirtäjä jo nytten. Gierkinin, no itse en paljon tosiaan Gierkinin piirrostyylistä tykkää, kun näillä on aina aivan käsittämättömän maireita nämä ilmeet kasvoilla. Ja sitten tässä esiintyy myös Riitta Hanhi, joka siis on varmaan monellekin tuttu hahmo, mutta se on tässä vähän omintakeisen näköinen. Mutta se selittää, että hahmo ei ollut vielä varmaan siinä vaiheessa valmissa. Ja tässä tarinassa esiintyy hieman niin kuin tämmöisiä sovinistisia asenteita ja sen semmoisia, että joiden mukaan, että Roopen mukaan naisten paikka on keittiössä tai parsimassa sukkia, vai miten se nyt sanoikaan. No kumminkin. Hieman vanhentuneet asenteet, mutta eipä ne haittaa, kun vanhasta kirjastakin on kyse. Ja kolmantena meillä sitten on Akuankka ja uskomaton ameetisti. Pierre Carpin käsikirjoittama ja Massimo De Vitan piirtämä, mutta 66 De Vitalla on siis aika kiitettävä ura joka saa, että se on melko nuorena vissiin aloittanut. On tosiaan, en nyt osaakin sitä laskea paljonko vuodesta 66 on. Mutta De Vitaa piirtää edelleen ja ikävä kyllä tulee varmaan 10 vuoden kuluttua kuolemaan. Ja tässä on sekä Roope että Aku hyvinkin ilkeitä tai ainakin niin kuin hieroja. Että mä vähän sillä aika lailla tykkään siitä hommasta. Että miten kieroa voikaan olla. Ja sama tiimi Pierre Carpi, Massimo De Vita on myös vastannut tästä seuraavasta, eli Akuankka ja Euroopan setä. Ja tässä hieman on semmoinen ei niin skarpalainen sukukäsitys näistä sukulaisuuksista, että esimerkiksi mummoahan tässä tituleerataan Roopen veljeksi. Ja eräskin ankkojen sukulainen on melkoisen karvainen.
Hetkinen, enpä mä nyt löydä sen kuvaa täältä. Ei vaan hetkinen, kylläpä mä taidanpa löytääkin. Otappa sen varmaan tässä aikaa. Ei kun. No, enpä tiedä. No, ei nyt löydy. Kuitenkin se on semmonen ihan, tää oli ihan myöskin aika erikoinen. Ja ihan fiksu lopetuskin tällä ja tälleen. Ja sitten meillä on kans vuolta 66 sitten toiseksi viimeisenä Roopen Kultailokaasu. Guido Martina Romano Scarpa duunannut tän ja tässä on hieman erikoisia koneita ja 60-lukulaista käsitystä tietotekniikasta, niin kuin esimerkiksi toi tanssahteleva robotti tuossa. Että Martina ja Scarpa on yleensä tehnyt aika laadukasta työtä, mutta tämä on vaan hyvin niukkaa keskitasoa. Ikävä kyllä. Ja no, vuonna 1966 nämä nyt lähtee avaruuteen ja satelliiteistakin puhutaan, niin silleen kuitenkin aika omalla tavallaan modernia, mutta kuitenkin se, että niin kuin vuonna 1966 niin kuin raketti lähestyi niin kuin kohti Saturnuksen kiertorataa, niin on hieman optimistiset näkemykset siitä, että mihin tekniikka voi pystyä. Että toki oli ihan, no, hyvähän tuo oli. Sitten viimeisenä meillä on Akuankka ja ruotsalaiset tulitikut. Martinan ja Scarpan myöskin vuonna 1967. Ja tämä on oikein hyvä, vaikka tässä nyt hieman Aku kävi tupakkakaupassa ja tässä on ranskalainen olutta hyvin ahkerasti jova yksityisetsivä ja paljon oikein hienoa dialogia. Typeriä nuo ranskalaiset eivät tiedä kultatomaatin ja tomaatin eroa. On oikein mainio, erittäin hieno juoni. Sekä niin kuin hirveksi pukeutunut koira, koiraksi pukeutunut hirvi. Ja tosiaan ankkalina sopisiin näin laskujen mukaan ainakin 12 tupakkakauppaa, että melkoisia ketjupolttajia ne siellä taitavat olla. Ja tosiaan tässä hieman mainostetaan tupakkaakin, myöskin piipun polttamista, sen semmoista, että niin kuin ei välttämättä menisi nyky-Suomessa läpi, kuten ei myöskään tämän koko opuksen viimeinen ruutu, hetkinen, tai pari viimeistä ruutua. Että niin kuin tuossa on 3 tynnyriä olutta ja loppujen lopuksi niin kuin pojat jopa ui oluessa, että niin. Kuten sanottu, ei tämä välttämättä ensin nykyään läpi niin kuin näiden asenteiden saa perustella, mutta sen takia nämä alkupään tuotannot onkin niin kovaa kamaa. Joo. Akuankan taskukirja 16, voima kolmikko. Alkuun hyvin niukkaa keskitasoa. Tää lähinnä niin kuin huonoin näistä oli Roopesta kohtaa voittajansa, kun se oli aika tavanomainen, mutta tästä uskomaton ametisti oli loistava nimenomaan siitä, että Roope on todellakin vanha ketku. Sitten Euroopan sitä taas oli niin kuin ihan jees, Kultailokaus oli ihan jees, mutta parempikin olisi voinut olla. Ja tosin normaalisti ehkä niin kuin noin 4 arvoinen, mutta tuo viimeinen ruotsalaiset tulitikut, aivan täydellinen klassikko, niin se nostaa arvosanan ehdottomasti 5. Että kyllä mä suosittelen, että jos vain jostakin löydätte tämän niin lukekaa, ja jos teillä vaikka ensimmäinen painos tästä on, kun se on ilmestynyt kuitenkin jo 40 vuotta sitten, niin pitäkää siitä kiinni. Että tämä on ollut ehkä nyt näistä, mitä on tähän mennessä lukenut, niin se kaikkein paras. Että eipä siinä. Ensi kerralla sitten jatketaan taas numeroa isommalla. Että siihen asti, moikka moi!